Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiinia ja tänään me pelaillaan Tomb Raider 1-3 Remastered Collectioni. Ja tosiaan pelaillaan tänään tätä Tomb Raider 1 ja siinä vaikka toi ensimmäinen kenttä läpitte. Nää on semmosia pelejä, mistä on kyllä lapsuudesta hyvin paljon sellaisia positiivisia muistoja. Muistaa, että nää on ollut myös hyvin jännittäviä pelejä vastaavaa, että siinä on ollut siis semmonen oma mystiikkaansa näissä. Tässä tosiaan näissä valikoissa niin saa vaihdettua tällä kätevästi pelejen välillä ja sitten toi valikkomusiikki vaihtuu ja nämä on niinku remasteroitu nämä valikotkin niin sanotusti. Tuossa on toi alkuperäinen valikko ja tässä on tää nykyaikainen. Pystyy näin kätevästi muuttelemaan näitä niinku napin painalluksella. Tätä pystyy niinku välivideoissakin painaa tätä nappia, niin se vaihtaa sitten tätä. Uuden ja vanhan väliltä niin sanotusti. Mutta ei mitään, mennään tuonne ensimmäisen kentän pari tässä Tomb Raider 1 ja katsotaan, että miltä se näyttää. Otetaan tästä uusi peli ja ei muuta kuin mennään tänne näin alkuvideon pariin. Voi tälleen kesken kaikenkin vaihtaa tätä. Huomaa, että se muuttuu tuossa pikselisemmäksi. Nää on niinku AI upscalattu vissiin nää alkudemot. Nää nyt ei tietenkään hirveen upeen näköisiä oo, mutta silloin aikanaan nää oli upeita. What's a man got to do to get that kind of attention from you? It's hard to say exactly, but you seem to be doing fine. Well, great. Though truth is, it ain't me that wants you. Oh? No, Miss Jacqueline Natla does, from Natla Technologies. You know, creator of all things bright and beautiful. Seal it, Larson. Ma'am. Feast your eyes on this, Lara. How does that make your wallet rumble? I'm sorry. I only play for sport. Then you'll like a big park. Peru. Vast mountain ranges to cover. Sheer walls of ice. Rocky crags. Savage winds. And there's this little trinket. An age-old artifact of mystical power is buried in the unfound tomb of Qualapec. That's my interest. You could leave tomorrow. Are you busy tomorrow? Legendaarinen alkuvideo kieltämättä. Sudet. Halki, poikki ja pino kaikki. Opas jäi siihen. Ja näin, olemme perussa. Täällä luolassa. Mä pelaan nyt näillä. Tässä nyt voidaan ekana tässä vaihtaa. Tässä on se hauska puoli tietenkin sit se, että kun sä vaihdat tähän alkuperäiseen grafiikkapuoleen, niin tää pyörii vain 30 fps tää peli ja sen huomaa kyllä heti tässä, että se on vähän silleen ikävä homma.
mutta niin, tässäkin on sellainen oma viehätyksensä kieltämättä. Tuohan tuo Lara vähän ainakin ihostunut. Tää on silleen kiva, että on niinku pidetty päällisin puoli aika uskollisena. Tässä nyt huomaa tietenkin, että ehkä vähän, no tuossa nyt tuo piirtoetäisyys on tuonne kauemmaksi tällä moodilla sille, että se menee vähän mustaksi, että sä et näe niinku mitään siellä. Tuolla näkyy tuo lumen tippuminen ja vastaavaa. Mutta päällisin puoli ehkä vähän... Joo, niin tossa oli noin. Noin. Tää päästääks me tästä vaan juoksee ohi. Tarvii sen enempää ihmetellä. Niin päällisin puoli ehkä vähän pimeämpi tää uusi juttu. Tossa nyt ei niinku mitään varsinaista valaistusta tässä varsinaisessa pelissä olisi ollut. Et siinä on vaan tehty tummempia ja vaaleampia kohtia. Ja tässä on nyt lisätty kuitenkin mun mielestä ihan niinku semmosia niinku valon lähteitä tänne karttaan, että sen mukaan luota tää valaistus tänne. Tosiaan pelaan tällä nyt tällä uudella, modernilla kontrollimetodilla. Jotenkin se tankkihoisto tuntuu jotenkin niin haastavalle omaan kätöseen. Et sen takia, mutta sitten taas, no, koitan tehdä sen. No niin, mun tässä pitää ottaa kiinnikin tosta. Tässä on vähän tyhmä, kun tässä ei pysty tehdä tota, niin esimerkiksi tätä taaksepäin volttiin muuta kuin aseet kädessä sitten tällä uudella systeemillä. Tässä on omat puutteensa, niin kuin löytyy todellakin. Että siinä mielessä se olisi parempi se tankkiohjaus, jos niin kuin jaksaisi siihen niin sanotusti perehtyä ja muuta. Mulla ei vaan nyt jotenkin aivot sen kanssa niin hyvin toiminut. Kun mä testailin vähän kumpaakin ohjaus tossa ja näin, niin vähän väärä nappi. No, mä en pääse sitä oikein näköjään. Niin, silloin siinä on niin kuin monipuolisemmat kontrollit omalla tavallaan, että sä voit tehdä niitä sivuttuja ja tässäkin nyt olla tässä ampumisen suhteen omat haasteensa sit kanssa. Tää nyt sen suhteen välttämättä niin hirveet haasteita on, mutta jos sä hypit paljon tässä sun muuten meet, niin tää saattaa tää Lara näillä kontrolleilla kadottaa sen kohteensa helpommin. Ja näin. Ja sitten tosiaan, mitä mä nyt tossa lueskelin, niin kaikkia paikkoja ei välttämättä noihin salaisuuksiin hakemaan pääse silleen niinku jos pelaan uusilla kontrolleilla, että se nyt ei oo ehkä ihan viimeisen päälle mietitty sitten se homma. Satana lepakko. Olisin nyt, että mikä toi ääni on, mutta siinä se lepakko räpötteli menemään. Noin. Tää nyt vähän tää... Näköjään tämmöses... Oh, väärä nappi. Tämmöses paikassa toi kuvakulma näköjään vähän. Mut siis tää on niinku, mun mielestä niinku graafisesti tää on niinku... Pakko sanoa niinku, että tää on just tavallaan semmonen... Varsinkin kun tää nyt on semmonen... Peli, että tässä on tää geometria on tosi tärkeässä osassa niinku sen suhteen, että miten sä niinku liikut täällä kentissä ja näin. Niin tää on mun mielestä ihan viimeisen päälle periaatteessa tehty tällainen. Että miten tää remasterointi tehdään. Et tässäkin on, tulee vähän lisätunnelmaa tosta, kun tuot tippuu. Sitten sieltä tulee jotain valoa, kun tuolta aukosta tippuu lunta ja sieltä tulee valoa ja näin. Ja tääkin on niinku tietenkin paljon valosampi sitten tuolla vanhalla niinku tää kohta, että tuo nyt sitten mitä pitemmälle menee, niin rupeaa näkyvyys vähän huononeen ja tulee tommosia tummia kohtia tuonne noin. Mutta pakko sanoa kyllä, että tuo graafinen puoli, niin se on kyllä hoidettu tässä hienosti niinku ton remasteroinnin suhteen, jos nyt en oo sitä vielä tarpeeksi monta kertaa toistanut. Täytyy nyt katsoa jatkossa vähän noitten kontrollien puolesta, että miten mä nyt tuun tätä pelaamaan. Koska on se tietenkin vähän sitten nihkeetä, jos ei ihan täyttä potentiaalia saa niin sanotusti irti pelistä. Se on omalla tavallaan ihan kiva aina katsoa näitä kaikkia kohtia, että miltä ne näyttää niinku. Lepakko, minkä pystyy ampumaan. Tässä on silleen varmaan tavallaan kiva, jos niin kuin se pysyisi sitten automaattisesti vähän paremmin siinä kohteessa tällä uusillakin kontrolleilla, kun ampuu.
ampuu noita vihollisia näin. Toikin on tommonen periaatteessa 2D-sprite-objekti toi aita tossa vanhoilla grafiikoilla, nyt se on niinku ihan 3D-mallinnettu siihen, että ihan noin kaikki kallot ja muutkin niin ne aika paljon silleen yksityiskohtaisemman näköisiä, mitä on tossa. Se on ihan positiivinen. Positiivinen homma. Pahoittelut, jos häiritsee toi, että vaihtelen näitä grafiikkoja tässä sun muita koko aika. Katsotaas, tuolla joku susi, niin... Mutta ne nyt vaikka täältä ylhäältä. No, jos Lara osuu niihin. Noin. Sieltä lähti. Se mietti, että olikohan tuolla alhaalla yhtään mitään. Siellä ei välttämättä ihan hirveesti kai. Mä en tiedä, kompassista mä varmaan näen. Löydetyt salaisuudet 2/3, keräilykohteet 2/7, tapot 7. Joo. En mä tiedä, oliks täällä mitään täällä alhaalla. Voidaan mä käydä kurkkaamassa, mutta... Jotenkin vähän epäilen. Toikin on tommonen vähän niinku sprite-objekti tossa. Ei oo 3D-mallinnettu alkuperäisessä pelissä. Ja tässä on niinku hyvällä maulla niinku mun mielestä tehty tää. Ja tämmöstä Laran hahmomallikin sopii ihan hyvin tähän niin sanottuun pelin henkeä ja ajan henkeä ja muuta. Et tossahan oli vissiin, mä en edes huomannut kattoa sitä, mutta mä vaan luin uutisia, että tossa oli semmonen sisältövaroitus tästä pelistä, että... Nyt katos joku... tossa oli joku jänne, mun katos toi ohjaimen yhteys, toi vaan yhtäkkiä nykäs tohon. No, ei se häiritse. Ja tässä oli joku sisältövaroitus, että tässä on jotain stereotyyppisiä hahmoja ja kaikkea vastaavia. Mä lueskelin, että se oli vissiin joskus ollut sit jostain siinä kolmosen, kun siinä on jotain semmosia heimolaisia, jotka on... Näytetään semmoisen kannibaaleina ja vastaavina. Niin siitä nyt sit varoiteltiin ihmisiä, että he saattaa olla ehkä vähän niinku stereotyyppinen hahmo ja sitten huutaa eläimellisesti, kun ne kuolee ja näin edespäin, mutta semmoista se on. Saanko mä sen karhun tapettua tältä ylhäältä? Tässä oli joku saavutuskin, että voi katsoa noita seisaltaan noita karhuja, kun katsoo niitä, onko se kolme. Oho, vittu, mä tipun tänne alas. Vittu, se karhu. Ota nyt se koode siitä. Noin. No, vähän mä niinku tarkoitin. Toi toiminta saattaa olla välillä vähän... En mä nyt sano, että se siinä alkuperäisessäkään välttämättä nyt niinku... Ja itellä nyt on muutenkin aikaa, kun en ole Tomb Raideria pelannut, että niinku siinä mielessä nyt... Niinku varttamatta niillä tankkikontrollillakaan toi niin helppo olisi toi toiminta itelle, mutta... Just vaan se, että... Tässä on omat semmoset niin sanotut haasteelliset puolensa tuossa näissä uusissa kontrolleissa, ja jotenkin toivoisin, että siihen tulisi jotain pientä päivitystä, pystyisi tekemään just niitä backflippejä, sivuaskelia, tai painaisi vaikka jotain nappia pohjassa ja niinku saisi niinku tehtyä niitä vanhoja juttuja kanssa, että tässäkään sä et niinku pääse, tämä kääntyy aina suoraan, että tästä ei pysty ottaa niitä sivuaskelia. Tai niinku taka-askeliinkaan tämmösiä hyppyjä, jos ei ota aseita käteen, mutta näitä nyt pystyy sentään noin tehdä, mutta sitten tästä sivuille sä et pysty kuitenkaan tehdä niitä semmosia hypähtelyitä ja muita, että siinä on ne omat juttus. Mutta eipä siinä, näillä nyt on mentävä mitä annettu, ja mä nyt kokeilen ainakin alkuun pelata näillä normaalilla kontrolleilla, tai uusilla kontrolleilla siis, ihan senkin takia, että pääsee vähän käsiksi näihin. Katsotaan väärä nappi. Niin tässä on vaan tämmöstä kasvillisuutta tässä kohtaa, että se ei oo tommoista kattoikkunaa ollenkaan, tai tuolta nyt tota lunta tiputtelee, että tossa on jotain tommosia hienovaraisia muutoksia. Kasvillisuus nyt on kans huomattavasti yksityiskohtaisempaa tässä.
Noin. Sinne tommonen hyppy ja muuta. Tässä on vaan sitten, että kun sitten mitä pitemmälle pääsee, niin täytyy tässä siinä tarkkoja hyppyjä ja kaikkia vastaavia. Niin voi. Näillä uusilla kontrolleilla niin muuttuu vähän haastavaksi tää peli. Mut joo, tää nyt on tämmöstä uusista kontrolleista jauhamista koko aika, mutta toki on tämmönen niinku oikein noin valon säteet jotenkin tulee tuolta. Ja niinku näkyy tossa, no, on toi niinku omalla tavallaan niinku omalla tavallaan kyllä siistin näköistä tässä. Tulee niinku oikein jännitysmusiikit. Ja on susia jossain. No, pääsee sit noista hyppää tolleen tietenkin aina. Juoksee vaan kohti. Aina vaikka hyppyy kun tulee kohti sieltä, jos ei muuta keksi. Siihen tota niin tankkikontrolleilla, niin jengihän vetelee voltteja ja kaikkea vastaavia liikkeitä siinä, kun tota niin tuolla muuten itses katoin, niin tuollahan tuolla joku salapaikka, ja se taitaa ollakin viimeinen salapaikka tässä kentässä. Näkyykö se muuten miten hyvin tästä, jos miettii tätä? Nyt tuli toi musiikki, tai muuten tästä musiikista tuli mieleen, että tässähän on semmonen vähän hiljainen tunnelma. Tosta jollain tavalla näkyy muutenkin. Mut tota, kun miettii sit, no niin, tuli taas toi mukava ääni. Niin sitten kun musiikki tulee, niin se on ihan tulee tommoselle hyvällä volyymilla ja on sit siihen tilanteeseen sopivaa. Et muuten tässä on enemmän tämmösiä niin kuin heittomerkeissä ympäristön tai tämmöstä niin kuin ambientti ääntä taustalla. Ja sitten nämä ääniefektit ja muut. Niin, aha, tipahdin siitä alas. Ei se hypännyt näköjään. No, ei se mitään. Ei ollut tarvettakaan hypätä. Mennään tonne. On tämmönen niinku rauhallinen pelailu tästä ekasta kentästä. Ei niinku ei ole mitään kiirettä minnekään. Ja tää on nyt semmonen peli kanssa, että nykypäivänähän tällaisia pelejä ei ihan hirveästi julkaista, kun miettii, että tääkin on tullut vuonna 96 alun perin. Niin, aha, ei hyvä tämä. Katsotaan, saataisko me hypättyä tosta. Ei se hyppää. No, mennään täältä näin. Mä ajattelin, että mä olisin hypännyt siististi voltilla tohon. Kyllä me tästäkin päästään kiipeämään. Ja se oli ajastettu. Se selvisi siitä. Noin. No. Nyt olemme nopeampia. Niin tosiaan tämmösiä pelejä, missä ei niinku silleen omalla tavallaan niinku kerrota mistään mitään. Niinku et minne sun täytyy mennä ja näytetä mitään keltaisilla tiilen palasilla tai jollain vastaavilla, että mistä pitää kiivetä ja näin, niin näytyy nykypäivänä oikein enää julkaista, että. Ja sit tota niin se oli tossa Digital Foundryn videolla oli ihan hyvää pohdintaakin siitä, että se voisi olla vähän haastavaa. Tässä on nyt taas tommoista niinku hyvää musiikkia ja tässä olisi niinku taas tulee tätä niin sieltä nuolia taas kanssa. Niin se, että voi olla vähän haastavaa kun sinänsä nykypäivänä, että kun kaikki tommoset niinku kun tässäkin tää geometrian muoto ja tämmönen näin, niin on semmonen niinku että tota niin sä pystyt sitten aika hyvin niinku liikkuu ja mennä ihan minne vaan, mut sit kun tuolla on niinku taas tehty ne pelit sit semmoseksi niinku, että siinä on niinku, totta kai kaikki on pyöreitä ja pitää olla hienoa ja tällaista näin. Niin, se ei niinku samalla tavalla toimi, siinä täytyy olla ne tietyt paikat, miten sä sit pääset niinku menee siinä ja näin. Ja sitten muutenkin se, että se on niinku tosi vaikea sit ympäristöstä niinku niillä nykygrafiikoilla niinku ymmärtää sitä, että niinku missä, että minne sä voit mennä ilman, että sulla on niitä semmosia niin sanottuja vinkkejä. Niin, se oli ehkä se pointti tossa. Mä en tiedä, tuliko se nyt sitten vähän jotenkin liian vaikeasti selitettyä, mutta katsotaan vaan muuten niin tästä näin, että onko tässä. No, täällä on ihan tää aukko, niin kuin tuolta muuten puuttuu toi kasvi tuolta. Tälleen näin, niin kuin, että, niin katsotaan ihan tarkkaan tätä hommaa. Tämmöset nämä perushypyt nyt menee ihan kivasti tässä ilman mitään. Problem! Taas saatiin vähän toimintamusiikkia. Susi matalaksi. Sieltä löytyy
Hetkitti. Paljon meillä muuten on noita? 5 ja 2. Joo, se. Alkaahan noita olemaan kyydissä, että siinä mielessä ei niinku mitään suurempaa problem. Ton näköinen paikka tää. Mä ihan hirveästi tällä viitti pelailla, kun tosiaan susi on. Joo. Tää tosiaan muuttuu 30 fps toi, ja sen huomaa tässä nyt tälleen tietokoneen näytöllä aika rankasti sitten. Ton fps-ero. Mä en tiedä, mä taidan mennä... Niin jo, tossa oli vaan toi. Tuolla ei taida tossa alhaalla ollakaan mitään muuta, kun tosta lentää nuolia tuolta seinästä, tai mitä nyt ikinä lentääkään, niin... Sama kiertää tätä kautta sitten takas tonne. Mitäs toi meidän muuten toi kompassi näytti täällä? 7/7, 3/3. No joo, se on niinku aika pitkälti sitten hänessä tää kenttä. Ei tarvii enää etsiä mitään. Voidaan ihan tyytyväisenä mennä tänne eteenpäin. Siinähän se olikin sitten. Joo, ei siinä se mene. Mitäs tässä on? 225 ammusta käytetty osumia 91 ja ihan kaikki osun. 3/3, 7/7, 16/46 tuo aika ja kuljettu matka. Melkein pari kilsaa. No, se oli semmonen toi luolat eli caves kenttä. Ei mitään, hei. Kiitoksia, että katselit videon. Pistä lehmässä peukut, jos tykkäsit. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Moro moro.